Haluaisitko nähdä käyntitietosi yhdestä paikasta? Lataa oma Mehiläinen-sovellus ja käyntiisi liittyvät terveystietosi ovat aina kätesi ulottuvilla. Oma Mehiläisen avulla voit helposti ja nopeasti uusia reseptisi, parata lääkäriaikoja, tarkistaa tutkimustuloksesi ja saada hoito-ohjeita etälääkäreiltämme. Ensimmäisellä kerralla rekisteröidyt pankkitunnuksillasi, jonka jälkeen kaikki palvelumme ovat heti sinun ja perheesi käytössä. Lataa oma Mehiläinen nyt ja käyntiisi liittyvät terveystietosi ovat aina kätesi ulottuvilla.